Hirven metsästyksessä koira ja sen ohjastaja on tosi isossa roolissa. Minkälainen apumies Jorma meillä on tänään mukana? Tämä on nuori 2-vuotias Jämtlannin pystykorva, Pöytähongan Frans. Tämä minä otin tämän karhuverien takia ja on innokas karhuhaukku ja toimii myös hirveellä mukavasti. Kerros Jorma, miten se käytännössä tapahtuu, se koiran käyttö hirvimetsällä? Joo, koira kun lasketaan irti, niin koira hakee jälje, sen jälkeen se löytää hirvet, sen jälkeen alkaa haukku. Koiran annetaan haukkua, seurueen jaissa yleensä puolen tunnin jälkeen miehet alkaa jo hermostua, että eikä tapahdu mitään. Niin. Mutta jos on varaa, niin sitä on mukava haukuttaa 3-4 tuntia, 5 tuntia ja sen jälkeen hirvi on todella kesy ja helppo mennä haukulle. Niin, eli se on yksinkertaisesti helpompi ampua sitten, kun se on kuunnellut sitä räksytystä siinä useamman tunnin. Ja joskus kun se koira haukkuu yö yli sitä, niin mukava on seuraavana päivänä mennä, hirvi saattaa olla makuulla, että koira haukkuu vieressä. Joo. Minkälaista tahtia hirvi yleensä liikkuu koirahaukussa vai mikä se määrittää, liikkuuko se ylipäätänsä? No on arkoja hirviä ja on semmoisia kesyjä, että saattaa joku mullikka tai uros niin olla todella laukalla mennä. Että koira, jos menee maastossa 2-30 parhaimmillaan, hirvihän pääsee 5-60. Niin. Kyllä se koira jättää, jos se haluaa. Että. Mutta se sieltä hajun perusteella sitten tulee perässä. Joo, ottaa raun kiinni ja taas aletaan haukkua, että pysäyttää. Eli sä koiran ohjaajana saat sen kaiken fyysisen liikunnan sitten. No koira saa fyysisen. Minä niin se saa tietysti eniten, mutta... Lähinnä näytän, että mäpä tunnetaan tonne. Joo, mutta kävelet toki sen perässä sitten. Joo, jos koira toimii, niin hyvin vähällä pääsee mies. Joo. Tulisiko hirvenmetsästyksestä mitään ilman koiraa? No kyllä nykyisin on hankalaa, koska ajomiehet on aika jäkkäitä ja melkein koirajahtiahan se on monesti. Mutta kyllä täällä on niin paljon miehiä, että kyllä me metsästetään myös ajojahtina. Joo. Täältä on nyt 6 kappaletta minun mielestä on ammuttu, tämä on nuori koira. Okei. Kaadot ei yleensä kerro mitään, että halutaan hyviä haukkuja ja hyviä tuloksia kokeissa. Että. Joo. Se alkaa toi hirvikoiran kasvattaminen sitten ihan pienestä pitää. Joo, 8-viikkoisena ja sen jälkeen isännän kainalossa makailee muutaman kuukauden ja niin. Siitä se yhteistyö lähtee. Ja sitten se tietysti palkitsee, kun sille koiralle hirvi ammutaan. Joo, ja kyllä se tottelevaisuus, niin se on paljolti kiinni, että miten sitä kohdellaan. Ja nämähän on todellisia herrasmiehiä luonteeltaan, että ne on täysin sisäkoiria voi olla, mutta tarhassahan nämä viihtyy. Niin. Ensimmäisenä on tämä sisäsiisteys ja autossa olon totuttelu, veneeseen totuttelu, linja-autojen ääniin, kaikki tällaisia. Eli niin kuin normaali koira. Joo. Sen jälkeen ruvetaan käymään vaan metässä mielellään semmoisella alueella, missä ei ole hirviä. Eli jos se 4-5 kuukautta saa hirvikontaktia, hirvi potkaisee tai sattuu jotain negatiivista, niin pää ei vielä kyllä kestä. hyvää hirvikoiraa sitten. Joo. Tätäkin potkasi hirvi joku 7-8 kuukautta, mutta se vei muutaman viikon, niin se mietiskeli sen homma ja homma jatkuu. Onko niin, että jos se on liian nuori, niin se ei sitten tajua pysyä sen verran kaukana siitä eläimestä? No sehän siinä on, ja hirvi on kuitenkin vaarallinen vastustaja. Että niin. Tämäkin on aika raju käsittelemään hirviä, niin siinä on riskinsä ja sen jälkeen niin moni koira on, että ne ei hirveästä välitä se. Joo. Ja mikä on semmoinen sopiva ikä, että sen uskaltaa sitten hirven lähelle päästää? No minä laitan silleen, että 5-6 kuukautta niin se oppii vähän nöyryyttä. Joo. Eli minä kuvittelen, että jos 1,5-vuotias tämmöinen koira laittaa eka kerran hirvelle, niin se on niin raju, että se käy hirveä kiinni. Ja sen jälkeen hirvi on toisessa pitäjässä. Joo. 4-5. Tämä on tämmöistä mukavaa pientä aamuspekulointia. Kuka menee minnekin ja mitä tehdään. Sehän on tietysti tärkeintä aina saada tietää, että minkälaisia hirviä saa ampua. Eli tuossa se just tuli, eli vasoja saa ampua, sitten naaraita ja sitten uroksia, mutta se vaan semmoisia uroksia.